Tänään Ostan asuntoja podcastissa. Pienimuotoinen vuokran antaminen, niin se on aika tavallisen keskiluokkaisen suomalaisen sellainen. Jokaisella jäsenellä on itse asiassa tosi iso rooli siinä tässä vaikuttamistyössä. Itsekin olen sijoitusasunnon omistaja ja yksityinen vuokranantaja, niin ajattelin, että tämä olisi juuri ehkä sellainen järjestö, jossa olisi mielenkiintoista olla töissä. Saa lukea tällaisia suorastaan paniikkiviestejä, niin ei se sitten taas ihan samalla tavalla täällä meidän kentällä niin sanotusti tunnu. Flatko on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatko sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatko.fi. Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Halli Hulli. Julkisesta myynnistä on yhä vaikeampi löytää tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita. Sijoitusasunnot.comilla on tähän ratkaisu. He ostavat kokonaisia kerrostaloja ja jalostavat niistä sijoittajille optimaalisia asuntoja. Tukkualennusten ja kustannustehokkaiden toimintamallien avulla he voivat tarjota asuntoja alle markkinahinnan. Asunnot myydään sijoittajalistan kautta ilman välittäjiä ja muita välikäsiä. Mikäli etsit kassavirtapositiivista sijoitusasuntoa, käy liittymässä sijoitusasunnot.comin sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com. Lokakuussa 2021 Suomen vuokranantajien yhteiskuntasuhdepäällikkönä aloitti Hanna Isbom. Silloin tuli mielenkiintoinen esittely, että hän on politiikan taustajoukkojen kokenut tekijä SDP:stä ja yksityinen vuokranantaja ja asuntosijoittaja. Erittäin mielenkiintoinen yhdistelmä sellaiselle, joka on asuntosijoittaja ja vuokranantaja eikä millään tavalla politiikan sisäpiirissä. Nyt Hanna on vieraana kertomassa omaa tarinaansa ja myös päivittämässä meitä näistä makrovakaustoimista, asuntopoliittisesta kehittämisohjelmasta ja mahdollisesta vuokranantajien veron kiristyksestä tai sen tulematta jäämisestä. Tervetuloa Hanna. Kiitos Harri, kiva olla vieraana. Mua ihan ensimmäisenä alkuun kiinnostaa tämä sun tausta, eli mä oon itse täysin epäpoliittinen, enkä tunne ketään politiikan sisäpiirissä olevia, enkä asu Helsingissä. Ja kun näin, että nyt tuli SDP-taustainen yhteiskuntasuhdepäällikkö Suomen vuokranantajien palvelukseen, niin ensimmäinen reaktio oli positiivinen, että oho, nyt jos on sellainen henkilö, joka ymmärtää yksityistä vuokranantajaa ja pienasuntosijoittajaa, niin ehkä tällä tavalla, tällaisen henkilön toimesta saadaan sitä maineviestiä ja sinne porukkaan, jolla ehkä kaikista huonoin käsitys tästä yksityisestä vuokranantajuudesta ja meidän merkityksestä Suomen asuntomarkkinoilla on. Oliko tällainen mun ensioletus vailla perusteita vai onko se ihan hyvä peruste? Kyllä se varmaan aika sellaiselta tutulta reaktiolta kuulostaa, että tiedän, että oma niin kuin puoluettausta ei välttämättä näissä piireissä ole se kaikista tyypillisin, mutta uskon, että silloin kun tähän tehtävään tuli valituksi, niin se nimenomaan samalla tavalla ehkä ajateltiin, että on ihan positiivista, että meillä on sellainen monipuolinen joukko edistämässä tätä yksityisten vuokranantajien asiaa, ja uskon, että sillä on varmasti ollut sitten myöskin merkitystä siinä, että tähän tehtävään tuli valituksi. Sun kynästä tulee sellaisia sanoja kuin sijoittamisen ja säästämiseen kannustaminen ja asuntosijoittaminen on yksi kansankapitalismin muotoja, joita ei pitäisi lainsäädännöllä tai verotuksen kiristämisellä vaikeuttaa. Ja yksityiset vuokranantajat tarjoaa ihmisille koteja ja sijoittamalla voisi kansallinen vauraus vähän kasvaa. Ja onko nämä nyt mun mielikuvaharhoja vai tuntuuko nämä jotenkin 10 kertaa vahvemmilta kannanotoilta, kun nämä tulee sellaiselta, jolla on SDP-tausta? Kyllä se varmasti voi olla, että jonkun korvaa, munkin korvaa saattaa särähtää, että eihän tuo nyt ihan tyypillisen demarin puhetta ole. Ja täytyy kuitenkin sanoa, että
Että kyllä se on ollut sillai varsin helppo niitä sanoja kirjoittaa ihan tota, ei vaan sen takia, että missä olen töissä ja ketä, että työnantaja edustan, että kyllä itse ajattelen, että asuntosijoittaminen ja vuokranantajuus on hyvinkin sellainen sijoittamisen muoto ja varallisuuden hankinnan keino, joka niin kuin on koko yhteiskunnalle hyödyksi. Ja oikeastaan huomannut myös, että kun tässä on ihmisten kanssa jutellut, niin tällainen pienimuotoinen vuokranantaminen, niin se on aika niin kuin tavallisen keskiluokkaisen suomalaisen sellainen sijoittamisen muoto, joka varmasti tuntuu niin kuin monelle ihmiselle sellaiselta tutulta ja turvalliselta. Et oikeastaan on itse asiassa ihan tämän omien, niin kuin, sanotaan niin kuin tässä puoluetaustankin omaavien kavereiden kanssa puhunut, niin huomaa, että se oikeastaan se asuntosijoittaminen on jopa niin kuin tutumpaa kuin vaikkapa osakesijoittaminen. Okei, toi oli mielenkiintoista kuulla. Kun sä juttelet puoluekavereiden kanssa tai käytte olusilla, niin ootko sä siellä sellainen mustalammas, jota vähän karsastetaan, kun sä näitä juttuja puhut, vai miten se keskustelu käytännössä käy? No en ole, että kyllä tosiaan yllättävän monella muullakin saattaa olla se yksi sijoitusasunto, ehkä sellaista pienimuotoisempaa toimintaa, mutta kyllä niin kuin tuntuu, että tämä niin kuin yksityisten pienten vuokranantajien asia, niin kyllä sanoma sinällään ihan uppoaa ja toisaalta niin kuin näen, että aika paljon on vielä tehtävää sen eteen, että niin kuin tulee tämä ylipäänsä tämä niin kuin Suomen vuokramarkkina tutuksi, että kyllä se tulee aika monelle yllätyksenä, että lähes 40% kaikista Suomen vuokra-asunnoista on ihan yksityisten tavallisten suomalaisten tarjoamia asuntoja ja kuinka iso merkitys sillä on, että meidän vuokramarkkinoilla, että meillä on näin niin kuin toimiva ja monipuolinen vuokramarkkina. Ja se oikeastaan niin kuin ollut tosi mielenkiintoisia keskusteluja, mitä on päässyt käymään sitten tämän myötä. Huomaatko sä, että puoluetaustalla olisi jotain merkittävää eroa siihen, että tunnistaako kokoomuslaiset jotenkin paremmin tämän yksityisten vuokranantajien määrän ja vaikutuksen asuntomarkkinoille vai onko päättäjät suurin piirtein samanlaista harmaata massaa hyvin pienellä erolla? Varmaan on niinku ehkä eroja sit siinä niinku suhtautumisessa siihen niinku asuntosijoittamiseen ja tota yksityisiin vuokranantajiin, mutta mä näen, että aika paljon on ihan tehtävää siinä niinku laajastikin puoluekannasta riippumatta, niin siinä tavallaan tämän suomalaisen vuokramarkkinan niinku kokonaisuuden avaamisessa. Ja se, että jotenkin, miten pystyttäisiin keskustelemaan enemmän ja laajemmin niin kuin tästä asiasta. Ja ehkä heti silloin, kun aloitin tässä työssä, niin tunnistin sellaisen niin kuin tietyn mainetyön, jota tässä on tehtävä. Ja se liittyy sitten ihan yhtä lailla niin kuin mediaan, miten asuntosijoittamisesta kirjoitetaan, miten yksityisistä vuokranantajista kirjoitetaan. Ja niin kuin jotenkin tämä laaja kokonaisuus, että jotain yhteiskunnallista keskustelua käydään, niin se tietysti sit heijastuu sieltä niin kun median kirjoituksesta sinne poliittiseen päätöksentekoon ja siihen, miten päätöksentekijät ajattelee. Ja siinä niin kun näen, että tässä on tosi, tosi iso tehtävä niin kun meillä Suomen vuokranantajissa niin olla mukana tässä keskustelussa ja vähän avata tätä yksityisten vuokranantajien roolia. Yhdessä valtakunnan kärkimedioista tehtiin tuossa muutama kuukausi sitten selvitys, että tällaisen vuokraparonin arvonimen ansaitsee hyvinvointialueen johtajan kuukausipalkan puolikkaan suuruisella vuosittaisella vuokratuloilla. Niin miten ihmeessä tällaisessa mediaympäristössä, ajatteluympäristössä ylipäätänsä voi mainetyötä tehdä, kun tuntuu, että ihan pitäisi ottaa aapinen käteen ja alkaa siitä liitotaululle kirjoittamaan, että A näyttää tältä ja B näyttää tältä ja tässä on kolmantena tällainen C-kirjain. No joo, kyllä se kieltämättä aika haastavaa on ja jos ajattelee sitä, että miten niin kuin moninainen porukka tämä on tämä yksityisten vuokranantajien joukko, että osa tekee sitä ihan niin kuin ammatikseen, mutta sitten esimerkiksi meidän niin kuin jäsenissä niin suurin osahan omistaa 1-2 asuntoa. Ja on paljon sellaisia, joilla se vuokra-asunto on tullut vähän niin kuin ehkä muuttaessaan kumppanin kanssa yhteen, niin kuin ensimmäinen asunto on jäänyt vuokralle tai joku on perinyt sen ja sitten toinen taas rupeaa hyvin järjestelmällisesti niin kuin miettimään sitä polkua niin kuin asuntosijoittajana ja se, että tavallaan tämän kaiken niin kuin avaaminen, se, että eihän sitten mediassa ja siinä keskustelussa niin ei näyttää moninaisuus. Ja jotenkin on ainakin itse niin kuin havainnut sitten, ja varmaan sitten oikeastaan vielä sitten, kun tuli tähän tehtävään, niin rupeaa ihan eri silmällä
niin kuin lukemaan niitä juttuja ja pongaamaan mediasta niitä kirjoituksia, niin kyllä niin valitettavaa usein siihen liittyy vähän joku sellainen negatiivinen, kirjoitetaan vähän sellaiseen negatiiviseen sävyyn, mitä nyt ehkä sitten taas myös tässä viime viikkoina, kun on ollut useita juttuja siitä, niin että miten nyt asuntosijoittajille koittaa synkät päivät, niin on niin kuin vähän miettinyt, että kirjoitetaanko sitten niin kuin muista sijoituslajeista ihan samaan tyyliin, mitä tästä asuntosijoittamisesta kirjoitetaan. Että iso kokonaisuus tavallaan se, että missä kaikkialla sitä yhteiskunnallista keskustelua käydään, niin kyllä siinä työtä riittää. Mä oon itse aina silloin tällöin miettinyt, että kun tämän meidän järjestön nimi on Suomen vuokranantajat, niin kuinka paljon pitäisi käyttää termiä vuokranantaja? Onko menty liikaa siihen, että sinne alkaa tuleen sana asuntosijoittaminen, asuntosijoittaminen, asuntosijoittaminen? Että järjestön nimihän ei ole Suomen asuntosijoittajat, vaan se on Suomen vuokranantajat. Onko tästä jotain sellaista mielikuva haittaa kenties tullut, että kaikki me ollaan yksityisiä vuokranantajia mukana tässä kymmenien vuosien aikaperspektiivillä, niin sijoittamiseen ehkä allokoituu sitten jonkinlaisia mielikuvia ainakin osaporukassa, että siellä treidataan ja tehdään kaikenlaisia muita pikavoittokikkoja ja ostetaan tekno-osakkeita ja nähdään kuinka kurssit nousee satoja tai tuhansia prosentteja ja laskee sitten taas uudestaan nopeasti alaspäin. Niin miten sä oot tässä mainetyössä huomannut sen, että kun puhutaan vuokranantajuudesta ja vuokrakodeista, niin pehmittääkö se asian käsittelyä sen sijaan, että jos puhutaan asuntosijoittamisesta? Kyllä se varmasti on niin, että näillä on aika erilainen klangi ikään kuin, että kummasta puhutaan. Ja tosiaan niin kuin sanoit, niin siihen, että joskus että se mielikuva saattaa olla sitten, kun puhutaan sijoittamisesta, se on jollain tapaa jonkinlaista keinottelua. Ja sitten tavallaan se vuokranantajuus, niin siinä on sitten se puoli, missä tarjotaan ihmiselle se koti ja on jotenkin sellaista, miten sanoisin, vähän niin kuin käytännön läheisempää. Ja jos miettii nyt ihan, että vaikka just näitä mediassa kirjoitettuja juttuja, niin kyllähän se on aina siis ikään kuin ne negatiiviset asiat, niin siinä aina siinä otsikossa tai siinä jutussa, niin siinä lukee sitten niin kuin asuntosijoittajat. En ole ehkä osannut sitten miettiä sitä niin, että pitäisikö siinä omassa puheessa sitten jotenkin jättää tämä pois, että puhuttaisiin enemmän siitä vuokranantajuudesta ja varmasti siitähän tietysti pääasiassa puhutaankin, mutta sitten taas toisaalta, niin kyllähän se asuntosijoittamisestakin haluaa puhua ja tehdä ikään kuin sitä mainetyötä juuri myös sen puolesta, että se on niin kuin positiivinen asia se asuntosijoittaminen, johon kuuluu sitten aina se vuokranantajuus ja se kodin tarjoaminen jollekin suomalaiselle, että sinällään kyllä. Miten sen nyt sitten sanoisin, että en haluaisi ainakaan ajatella niin, että ei puhuta enää ollenkaan asuntosijoittamisesta, että se olisi niin kuin, vaan että ehkä enemmänkin pyritään sitten siihen, että koitetaan myöskin kääntää sitä keskustelua siihen, että nämä asiat kuitenkin kulkee käsi kädessä. Media on varmaan tutkitusti tietoisesti sellainen paikka, jossa tiedetään, että paljon enemmän tulee sitä mediamyyntiä negatiivisilla uutisilla ja ne mediat, valtaosa medioista on jollain tavalla kaupallisia, niin heidänkin pitää se elantonsa tehdä. Et sillä tavalla sitä ei varmaan koskaan voi pääse eroon siitä, että siellä kerrottaisiin kokemuksia jatkuvasti hyvistä vuokranantajista ja haastateltaisiin asuntosijoittajia, jotka on 20-30 vuotta ollut mukana, eikä kokenut tällaista vuoristoratamaista asuntosijoittamisen kuvaa, mitä ehkä mediaotsikoista voi äkkiä saada, että nyt on kaikki paniikissa ja kukaan ei enää nuku yötään, jos on asuntosijoittamisen aloittanut. Ja mulla on aina tämä 300 000 yksityistä vuokranantajaa, niin vaikka Suomen vuokranantajien jäsenmäärä on ihan huikeasti kasvanut, niin varmaan siellä on sitten iso määrä porukkaa, joka ei vielä ole Suomen vuokranantajien jäseniä ja ei ole ikinä kuullutkaan Harri Hurusta tai Ostan asuntoja -brändistä, eli tätä valistustyötä on varmaan tehtävissä vaikka kuinka pitkäksi aikaa aikajänteellä ja myöskin määrällisesti, niin on paljon sellaisia, joita pitäisi saada houkuteltua tähän hyvän vuokranantajuuden ajatusmaailman piiriin. Miten se näkyy siellä teidän työssä? Kuinka paljon te pyritte tavoittamaan näitä, ei pelkästään päättäjiä, vaan näitä vuokranantajia niin, että heitä saataisiin enemmän mukaan tähän yhteiseen tekemiseen, tämän mielikuvan parantamiseen?
Tämä onkin oikeastaan mielenkiintoinen kysymys siinä, että usein olet käynyt tuolla meidän jäsenellekin puhumassa tästä yhteiskuntavaikuttamisesta ja miksi sitä tehdään, niin kyllä kertonut myös aina, että jokaisella jäsenellä on itse asiassa tosi iso rooli siinä tässä vaikuttamistyössä. Että niin kuin sanoit, niin meidän jäsenmäärä on kasvanut viime vuosina tosi paljon, ja jos ajatellaan niin kuin vuosia taaksepäin, niin oli jäseniä, oli muutama tuhat, niin kyllähän se on niin kuin ihan eri asia mennä puhumaan niille poliittisille päättäjille lähes 30 000 jäsenen järjestön edustajana tai sitten muutaman tuhannen, ja just tavallaan se positiivinen kehä, joka tästä syntyy, että kun meille tulee lisää jäseniä, niin sitä enemmän saadaan ikään kuin resursseja tähän vaikuttamiseen ja asiantuntijatyöhön, jolloin esimerkiksi meidän edustajat näkyy paljon mediassa, ja sitä kautta tulee tunnettuutta järjestölle ja tulee taas uusia jäseniä, taas tulee lisää painoarvoa niin kuin järjestön tai ääni kuuluu sitten toivottavasti paremmin myös tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa ja päätöksenteossa, että tässä on pyritty synnyttämään tällaista, tai on syntynyt tällainen positiivinen kehä, ja se toivottavasti jatkuu, että kyllä se tietysti jokainen jäsen ja uudet jäsenet on tässäkin mielessä hirveän tärkeä asia. Etsitkö löytöjä asuntoflippaukseen? Haetko tuottavia kohteita, osta ja pidä salkkuusi? Meitä asuntosijoittajia kiinnostava kauppapaikka on huutokaupat.com. Normaalisti tässä podcastissa käydään ensin alkuun vieraan tällaista henkilökohtaista tarinaa ja palataan sinne alkujuurille, ja nyt mulla ei pysynyt kieli keskellä suuta, vaan mun oli pakko päästä vähän kyseleen näitä asioita, mitkä mua on aina askarruttanut, että miten tämä käytännössä toimii. Mutta kertoisitko tähän väliin sitä omaa tarinaa, että yleensä aina kysytään tässä, että tuliko ensin yrittäminen vai sijoittaminen vai osakesijoittaminen vai asuntosijoittaminen, niin tuliko sulla ensin demarius ja sitten yksityinen vuokranantajuus, vai miten nämä asiat sun omassa tarinassa järjestäytyy? Mikä tuli ensin? Mistä lähdit liikkeelle? No, demarius tuli kyllä paljon ennen, eli on puolet elämästäni ollut mukana SDP:ssä, että semmoinen 21 vuotta eri nuorempana luottamustehtävissä ja opiskelijapolitiikassa, ja sitten tuli työuraa sellaiset, sanoisinko nyt joku ehkä reilu 15 vuotta siinä välissä. Eli tähän tehtävään siirryin tuolta. Helsingin kaupungilla oli apulaispormestari Nasima Razmyarin erityisavustajana ja sitä ennen sitten Helsingin sosiaalidemokraattien toiminnanjohtajana. Eli tein semmoiset lähes 10 vuotta tätä Helsingin kuntapolitiikkaa sit näissä tehtävissä. Ja et oikeastaan koko työuraa aika pitkälti politiikan parissa, ja sitten tuli sellainen tunne tuossa, kun tosiaan rupesi 10 vuotta lähestymään, että voisi nyt ehkä, oli edelliset kuntavaalit ohi ja oli vielä mukana tekemässä tätä Helsingin strategiaa tälle kuntavaalikaudelle, ja sitten ajattelin sen jälkeen, että nyt voisi ehkä olla aika kokeilla elämässä jotain uutta, ja olin sitä vähän kerennyt ääneen puhua, ja että voisin ruveta ehkä katselemaan jotain muita töitä, ja sitten seuraavana päivänä näin ilmoituksen, että Suomen vuokranantajat hakee yhteiskuntasuhdepäällikköä, ja siitä tuli heti sellainen olo, että tämähän voisikin olla se paikka. Tuossa Helsingin kuntapolitiikassa tietysti tämä niinku kaupunkipolitiikka, ja siinähän niinku hirveän isossa osassa on se asuntopolitiikka. Aivan valtaosa niistä asioista, joita käsitellään kaupungin hallituksessa ja kaupungin valtuustossa, niin liittyy tähän niinku asumiseen ja maakäyttöön ja kaupunkisuunnitteluun. Ja kyllä se oli niinku ollut aika vahvasti koko ajan siinä omassa seurannassa. Ja sitten tietysti kun itsekin olen sijoitusasunnon omistaja ja yksityinen vuokranantaja, niin ajattelin, että tämä olisi juuri ehkä sellainen järjestö, jossa olisi mielenkiintoista olla töissä ja siirtyä vähän ikään kuin toiselle puolelle pöytää, että jos ennen ollut vaikka en itse päättäjä, niin kuitenkin siellä päätöksentekijöiden taustajoukoissa, ja nyt sitten ikään kuin siirtyisin myös sitten vaikuttamaan siihen päätöksentekoon tällaisena lobbarina. Tällainen ikään kuin oli tämä tarina, miten tähän tehtävään päädyin sitten. Mites sä päädyit ostamaan sijoitusasunnon? Kerro vähän sitä edeltävää jaksoa, että onko sulla ollut jotain sellaista mentaalipainia itses kanssa, että onko tällaisen asian miettiminen ylipäätänsä sallittua, tai onko nämä ajatukset oikeita, että mietitään vähän niin kuin yksityisiä vuokranantajia tai ylipäätänsä sijoittamiseen ja säästämiseen kannustamista. Miten se prosessi siinä sun omassa lähipiirissä
sun ystävien ja kavereiden ja työkavereiden vaikutuspiirissä, niin minkälainen haaste se oli? Vai oliko se mikään haaste? No ei se oikeastaan, täytyy sanoa, että niin kun kannustimen tähän asuntosijoittamiseen on kyllä saanut ihan kaveriltani, joka myös on SDPn aktiiveja, että hän usutti minua tähän näin, kun on, täytyy sanoa, että on itse aika ehkä ollut silleen arkakin siinä, niin että mitäs ei tuntunut siltä, että enhän me nyt osaa mitään sijoittamista. Ja on, niin kuin sanonkin, että ehkä silleen voi olla aika tyypillinenkin suomalainen siinä, että suomalaisethan säästää ja sijoittaa lähinnä siihen, ensimmäisenä siihen omaan asuntoonsa, ja kaikista tärkeintä on se, että saa sen lainan maksettua pois. Ja on siinä mielessä ollut aika varovainen ja maksanut lähinnä omaa asuntolainaa, mutta olen kuitenkin jo sen verran monta omaa asuntoakin ostanut ja tykännyt jotenkin aina katsoa asuntoja ja asuntomarkkinoita seurata, että se tuntuu, että itse asiassa tämä voisi olla se oikea sijoituskohde sitten. Ja sitten sen turvin, että omaa asuntoa oli niin kuin riittävän paljon maksettu, niin ajattelin, että voisin sen sijoitusasunnon ostaa. Ja musta oikeastaan siinä niin kuin kiinnosti nimenomaan se niin kuin inhimillinen ja ihmisläheinen puoli, joka siihen liittyy. Et ensinnäkin se, että se asuntomarkkinoiden seuraaminen on mielenkiintoista omasta puolestani, mutta myöskin se, että saisi toimia vuokranantajana. Ja se oikeastaan kyllä sitten helpotti sitä ratkaisua, että tuntui, että en näitä osakemarkkinoita osaa seurata, tai joku rahastosijoittaminen tuntuu vähän sellaiselta tylsältä vaihtoehdolta sitten, ja se sitten johti siihen, että ostin sen ensimmäisen vuokra-asuntoni tuossa vähän reilu 3 vuotta sitten, olisiko 3,5 vuotta. Eli sä olit pohtinut eri omaisuuslajeihin sijoittamista ja sitä kautta sitten päätynyt, että tämä asuntosijoittaminen voisi olla sulle sopiva vaihtoehto. Joo, kyllä. Ja se oikeastaan tuntui sillä sitten siinä järkeilyssä, että sen kuitenkin voisin tuntea parhaiten, mutta täytyy sanoa, että sitten kun tähän nykyiseen työpaikkaan, niin Suomen vuokranantajalle tuli töihin, niin huomasin, että kyllähän sitä aika niin kuin amatööri siinä vaiheessa oli, että nyt tietysti sitten oppinut siitäkin paljon enemmän. Että. Mitkä on sellaisia, tuleeko mieleen joitain sellaisia, sanotaanko isoja asioita tai isoja oppeja, mitä olet tässä reilun 1,5 vuoden aikana saanut, kun olet siellä vuokranantajien työilmapiirissä työskennellyt? Joo, on niitä kyllä tullut paljonkin, ja tietysti on tosi mielenkiintoista, sit, kun on päässyt työpaikallakin juttelemaan muiden työkavereiden kanssa paljon aiheesta. Ja sanotaan ihan ensimmäisenä varmaan, niin olisin liittynyt Suomen vuokranantajiin varmaan jo ennen sitä ensimmäisen sijoitusasunnon ostamista, koska silloin olisi varmasti niin kuin saanut tosi paljon kaikkea niin kuin hyödyllistä tietoa jo ennen kuin siihen ryhtyi. Että se olisi ehkä sellainen, minkä tekisin tällä hetkellä toisin, jos saisin valita. Kyllä tässä on, niin kuin sanotaan ehkä se mitä tässä on tullut sen jälkeen, kun aloitti näissä hommissa, että ehkä se into siihen toiminnan kasvattamiseenkin jossain määrin on kyllä kasvanut, että ehkä jos on ollut hyvin varovainen ja miettinyt, että tämän yhden sijoitusasunnon ostan ja pidän, niin nyt on ehkä mieli muuttunut siihen, että saattaa niitä joskus tulla toinen ja ehkä jopa kolmaskin. Okei. Okay. Tarkoitus ei ole puhua pitkällisesti tänään näistä asuntosijoittamisen strategioista ja tavoitteista ja kriteereistä, vaan keskittyä niihin asioihin, mitä sulla on siinä sun työssä pöydällä, jotka on meille tärkeitä asioita. Mutta kuitenkin käytäisikö ostan asuntoja pikakierros läpi ja saataisiin sitä kautta vähän kuvaa, että mikä sun yleisajattelu asuntosijoittamisesta on tällä hetkellä. Joo. Eli 5 sanaparia, joista pitäisi nopeasti valita se, joka parhaiten omaa tämänhetkistä ajattelua kuvaa. Kassavirta vai markkinahinnan nousu? Markkinahinnan nousu. Myynti vai jälleenrahoitus? Jälleenrahoitus. Muuttuva korko vai korkosuojaus? Muuttuva korko. Velkavipu 40 vai 70? 40. Vuokravälittäjä vai itsevuokraus? Itsevuokraus. No niin, sieltä tulikin varmaan ensimmäisiä. Kovin montaa ei ole ollut vieraista, jotka olisi velkavivun kohdalla valinnut 40. Ja vähän sitä jo odottelinkin, että tulisiko nyt sellainen vastaus, kun kerroit, että olet hyvin, hyvin varovaisesti lähestynyt asiaa ja kun olit riittävästi oman
kodin velkaa lyhentänyt, niin sitten uskalsit lähteä mukaan. Onko sulla tämän velkavivun käytön osalta jotain pohdintaa taustalla? Minkä takia vastasit 40? No täytyy sanoa, että en ole sille edes ihan hirveästi niin kuin pohtinut tätä asiaa, koska en ole jotenkaan niin kuin mieltänyt itseäni sellaiseksi ammattimaiseksi asuntosijoittajaksi, jolla olisi kauhean selkeä jotenkin strategia ja miten toimitaan ja näin. Että nämä on esimerkiksi kaikki ollut itselleni hirveän uutta, kun on tullut tähän tehtävään. Että se on ollut tosiaan enemmän sellainen, niin kuin, miten sä nyt sitten sanoisi, että sellainen, että pitäisihän tähän tässä johonkin varmasti sijoittaa, ja sitten se oma sijoitus on tullut hyvin, hyvin erilaiselta pohjalta ehkä kuin useimmilla sitten, ketkä näistä asuntosijoittamisen strategioista on keskustelemassa, että olen aika amatööri näissä hommissa, jos näin voi sanoa, varovainen toimija. Nyt kun nämä erilaiset asuntomarkkinoihinkin ja vuokraustoimintaan vaikuttavat kustannustekijät, hoitovastikkeet ja sen taustalla olevat tekijät, korkotaso, rahoituksen saatavuus, kaikki nämä tuntuu nyt liikkuvan yhtäaikaisesti väärään suuntaan ja vielä siellä Helsingissä taitaa olla, että ei ole ihan niin helppo löytää sitä uutta vuokralaista kuin on pitkällä aikajänteellä ollut, niin kuinka paljon nämä ihan tämän päivän akuutit asiat keskusteluttaa teitä siellä kahvipöytäkeskusteluissa? Kyllähän ne keskusteluttaa paljon. Että onhan tässä, haluan sanoa, että niin kuin tämä pätkä, jonka tässä on nyt ehtinyt olla vajaan vuoden töissä, niin onhan tässä tapahtunut aivan valtavasti niin kuin asioita asuntomarkkinoilla ja tässä koko toimintaympäristössä, että uutisissa on jatkuvasti jotain sellaista, joka vaikuttaa niin kuin tähän meidän toimintaympäristöön. Ja ollaan eletty niin kuin siinä mielessä aika poikkeuksellistakin aikaa. Sitten jos menee niin kuin muutamia vuosia taaksepäin, jossa oikeastaan voi sanoa, että ehkä oli aika sellaiset ruusuisetkin ajat niin kuin asuntosijoittajien ja yksityisten vuokranantajien näkökulmasta, niin nyt eletään sitten aika toisenlaisia aikoja. Et samaan aikaan korot nousee ja asumisen kustannukset nousee, rakentamisen kustannukset nousee, vuokramarkkina on aika epävakaa, niin kyllä tässä on ollut tosi mielenkiintoisia aikoja kyllä monessa mielessä. Mutta sitten samaan aikaan myöskin huomaa ehkä sen, että jos niinku media kirjoittaa tietysti paljon tästä ja on varmasti niitä asuntosijoittajia, joilla on nyt on vaikeat ajat, mutta huomaa myös samaan aikaan, että ei meidän jäsenistöstä ihan hirveästi sit kuitenkaan tule sitä sellaista, että viesti on aika erilainen se, mitä medias kirjoittaa ja mitä sitten kun meidän jäsenten kanssa juttelee. Et kyllä aika moni on kuitenkin, tämä on niin kuin pitkäjänteistä puuhaa ja ihmiset ovat varautuneet siihen, että ajat eivät aina ole ne kaikista ruusuisimmat. Että se on niin kuin mielenkiintoista huomata sitten, että se mitä niin kuin mediasta niin kuin itsekin tästä aiemmin sanoa, niin saa lukea tällaisia suorastaan paniikkiviestejä, niin ei se sitten taas ihan samalla tavalla täällä meidän kentällä niin sanotusti tunnu. Joo, varmasti meistä aika moni on kuullut monta kertaa sen sanotun ja lukenut sen monta kertaa ja on sisäistänyt sen ajatuksen, että tämä ei ole ihan mitään sellaista volatiliteettia kasvusijoittamista, jossa asuntojen hinnat ja vuokrat heiluu 10% kuukaudesta toiseen, vaan aika sellaista maalin kuivumisen katselua, niin kun sen ajatuksen saa läpi, niin omaan aivokuoreensa sisälle, niin sitten näitä asioita tietysti katsoo pääsääntöisesti rauhallisemmin, totta kai jokainen pohtii sitä tekemistään, että mitäs tässä nyt toimitaan, kun näin moni tekijä on näin nopeasti muuttunut ja vähän oli sellaisia mielikuvia varmaan, että näiden tekijöiden ei pitäisi näin nopeasti missään tapauksessa muuttua, niin varmasti monet miettii, että mitäs tämä nyt oikeasti sitten käytännössä vaikuttaa tähän omaan toimintaan, mutta se perusrauhallisuus varmaan tulee sieltä, että harva odottaa suuria voittoja ja tietää, että nopeita liikkeitä, tappioita ei ole tulossa. Että. Joo, kyllä se näin on, että kyllä kun tähän lähtee, niin sitä asioita katsotaan vähän pitkäjänteisemmin kuitenkin, että karikoitakin aina tulee sitten sillä pitkällä tiellä ja on vaihtelevia aikoja ja siihen varmasti jokainen on kuitenkin osannut sitten toivottavasti suhtautua etukäteen. Kiinnostaako sinua uudisasunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Vakavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa.
Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Suomen vuokranantajista ja myös sun kynästä on lähtenyt kritiikkiä tähän asuntopoliittiseen kehittämisohjelmaan siitä, että se keskittyy vahvasti julkisesti tuetun asuntotuotannon kehittämiseen. Ja tämä koko kehittämisohjelma on kirjoitettu silloin, kun näitä juuri tämän hetken akuutteja, huolia, uhkia, muutoksia ei ollut käsillä. Niin miten nyt sitten siellä asuntopoliittisissa piireissä sellaiset ihmiset, jotka tekee Helsingin kaupungilla työtä, niin kuin kuvasit, niin hyvin paljon on tähän asuntoihin, asumiseen liittyvää asiaa siinä arkisessa työssä, niin kun tämä julkisesti tuettu tuotanto taitaa olla vähän sellaista omakustannusperiaatetta, niin miten siellä nyt käydään keskusteluja ja mietitään tätä ohjelmaa, kun nämä omakustannukset näyttäisi olevan kaikilta osin kovasti kasvussa. Tuleeko meillä asuntopoliittinen ohjelma, jonka lähtökohdat on vähän niin kuin happamoitunut, ainakin hetkellisesti näyttää siltä? No kyllä se täytyy sanoa, että aika moni asia on tosiaan muuttunut siitä, että kun sitä on lähdetty tekemään tätä asuntopoliittista kehittämisohjelmaa. Ehkä tosiaan se meidän kritiikki on siinä se, että tavallaan tunnistetaan siinä kyllä se, että yksityisillä vuokranantajilla on tärkeä rooli tässä asuntomarkkinoilla, mutta sitten ikään kuin niissä toimenpiteissä ei ole mitään sellaista, joka jotenkin, että siellä tunnistettaisiin sitten tai haluttaisiin niin kuin edistää sitten myöskin tätä markkinaehtoista vuokranantamista. Ja nyt sitten jos miettii sitä, että missä oloissa ikään kuin se on kirjoitettu, ja meille ehkä siellä se kriittisin asia on tietysti ollut se, että siellä edelleen sitten puhutaan tästä mahdollisuudesta poistaa tämä yksityisten vuokranantajien taloyhtiölainojen verovähennysoikeus, joka nyt ei tosin tunnu etenevän, mutta jos ajatellaan sitä niin kuin toimenpiteenä, niin sehän on ikään kuin sellainen niin kuin jarruttava, jossa halutaan jollain tapaa hillitä tätä asuntosijoittamista tai yksityisten vuokranantajien toimintaa. Ja se on kyllä niin kuin sellainen asia, mikä on varmasti on niin kuin miettinyt, mistä tämä on alun perin niin kuin lähtenyt, että tällaista toimea tai tätä asiaa on ruvettu selvittämään edes. Ja jos miettii niin kuin muutamia vuosia taaksepäin, niin varmasti se, että meillä on niin kuin puhuttu kauheasti se asuntosijoitusbuumista jotenkin niin kuin negatiivisena asiana, johon täytyisi keksiä nyt jotain, että millä tätä vähän hillitään. Ja ajattelen, että se niin kuin on lähtenyt varmasti tämä ajatus siitä. Ja nyt jos sitten tullaan tähän päivään, että mitä tässä on sitten tapahtunut, niin tämä paljon paheksuttu asuntosijoitusbuumihan on nimenomaan aiheuttanut sen, että meillä on hirveästi vuokra-asuntoja tarjolla, meillä on vuokralaisilla enemmän mahdollisuutta valita itselleen sopiva vuokrakoti vähän kohtuullisempaan hintaan. Eli tavallaan siitä on itse asiassa seurannut varsin hyviä asioita. Ja nyt sitten vielä kaiken lisäksi se, että kaikki kustannukset ylipäänsä on kasvussa, niin kuin puhuttiin, korot nousee, niin tällä hetkellä meillä on niin kuin enemmän huoli siitä, niin että asuntomarkkina uhkaa, tai asuntorakentaminen uhkaa hyytyä. Eli sitä enemmän olisi ihan hyvä, että meillä olisi niin kuin myöskin yksityisiä investointeja. Että kyllä tämä toimintaympäristö on muuttunut ihan hirveästi siinä ajassa, että mistä nämä niin kuin jotkut ajatukset siihen kehittämisohjelmaan on lähtenyt, ja varmasti niin kuin asuntopolitiikkaakin pitää sitten tässä maailman tilanteessa niin katsoa vähän uudestaan. Eikä ainakaan hillitä sitä millään tapaa niitä yksityisiä sijoituksia tänne, yksityisiä investointeja tänne asuntomarkkinoille. Tämä taloyhtiö lainoihin liittyvä veronkiristys yhdistettynä tekstiin, jossa sitä maalataan ikään kuin velkaantumisen hillitsemiskeinona, niin se kuulostaa aika hassulta, että jos tämä taloyhtiölainojen veronkiristys olisi taloyhtiöiden maksuvaikeuksien lisäämiskeinona, niin se olisi semmoinen loogiselta kuulostava tavoite kaikkeen tähän mediapohjaiseen keskusteluun, jossa asuntosijoittaja on ollut tällainen taloyhtiön altistaja, uhkaaja, riskien aiheuttaja. Niin mistä tämä on niin saanut ajatuksensa, että tämä taloyhtiölainan veronkiristys olisi velkaantumisen hillitsemiskeino? Lähteekö se siitä, että näin poistettaisiin kiinnostusta yksityiseen asuntosijoittamiseen, kun kiristetään sen verotusta?
Niin, tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, koska tämä on tosiaan sitten niin kuin ikään kuin tässä kulkee vähän niin kuin kaksi eri pakettia ikään kuin tässä päätöksenteossa. Että samaan aikaan on ollut tämä niin kuin jo lähtenyt edelliselle hallituskaudella tämä kotitalouksien velkaantumiseen tähtäävä lakiuudistus. Ja siihen on sitten osaksi tosiaan otettu tämä, että on nyt katsottu, että valtavasti kasvanut taloyhtiölainojen määrä on huolestuttava asia ja sitä pitäisi pystyä jotenkin hillitsemään. Mutta sitten kun katsotaan niin kun tänne taustalle, että onko tässä jotenkin niin kun nyt asuntosijoittajat sitten niin kun hirvittävän suuressa riskissä, niin esimerkiksi Suomen Pankki, kun julkaisee nyt ikään kuin näitä tilastoja siitä, että millaisia maksuvaikeuksia on ollut asuntolainoissa, niin itse asiassa sijoitusasuntolainoissa niitä on vähemmän kuin omaan asuntoon otetuissa. Eli tavallaan, että tällaisia niin kun riskejä, joita maalaillaan, niin niiden ikään kuin perustaksi ei kyllä välttämättä ole ihan riittävästi dataa, tai että asuntosijoittajat eivät ole olleet niin kuin tällaisena riskitekijänä. Sitten varmasti on niin kuin sellaisia tilanteita, joissa olisi niin kuin yksittäinen taho ostanut jostain yhdestä kerrostaloasunnosta niin paljon asuntoja, ja sitten tulisi maksuvaikeuksia. Ja tämä on sellainen, mistä kauhean paljon niin kuin puhutaan esimerkkinä. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin yksityisiä asuntosijoittajia, niin aika useinhan, siis suurin osa on yksittäisiä ihmisiä, jotka ostavat sen yhden asunnon. Eli musta tuntuu, että myöskin niin kuin sekä julkisessa keskustelussa, että tässä niin kuin päätöksenteon tausta-aineistoissa, niin tuodaan ehkä esimerkkejä, sellaisia esimerkkejä, jotka eivät ole ollenkaan tyypillisiä. Ja sitten niiden pohjalta ikään kuin vedetään johtopäätöksiä. Onko tämä tällaista yhteiskunnallista vaikuttamistyötä useimmilta tahoilta ja toiset osaa vaikuttaa paremmin niin, että he pääsee näillä ääriesimerkeillään sitten ikään kuin paremmin ääneen kuin toiset? Niin, en osaa itse asiassa sanoa, että kyllähän tietysti tuolla valtiovarainministeriössä on asioita niin kuin valmisteltu ja sitten jokainen, niin kuin esimerkiksi Suomen Pankki ja Finanssivalvonta, jotka nytkin vielä esittivät vähän tiukempiakin sääntelykeinoja tässä näin, niin sitten kantavat sitä heidän näkökulmastaan, pyrkivät niin kuin jotenkin minimoimaan näitä riskejä, mutta kyllä niin kuin varsinkin tässä taloyhtiölainojen verovähennysoikeuteen liittyvässä kysymyksessä, niin on kyllä valittu on valittu väärät keinot ikään kuin tähän asiaan, että nyt sitten tämä koko tähän kotitalouksien velkaantumisen ehkäisemisen tähtäävä lakipaketti, niin siinä sinällään sitten on valittu varmasti niitä ihan sitten osuviakin keinoja, joihin myös sitten Suomen vuokranantajissa suhtauduttiin ihan positiivisesti sinänsä, koska ymmärretään toki se, että on pidettävä myös siitä makrovakaudesta ja talouden liiallisen velkaantumisen ehkäisemistä, niin siitäkin on pidettävä huoli. Käydäänkö niitä asioita, mitä siellä nyt ehdotettiin selkeästi päätettäväksi? Eli ensimmäinen oli tämä taloyhtiölainojen rajaaminen 60% myyntihinnasta. Joo, eli tosiaan nyt tässä juhannusviikolla tuli tämä hallituksen esitys tästä kotitalouksien velkaantumisen rajoittamisesta, ja siinä oli sitten otettu nämä taloyhtiölainat, ne on niin kuin keskeisessä roolissa siinä, ja nyt sitten jatkossa tosiaan tämä laki tulisi voimaan ensi vuoden heinäkuun alusta, ja siinä sitten rajattaisiin tosiaan tämä taloyhtiölainaosuus 60%. Sitten siinä luonnoksessa esitettiin kokonaan luopumista näistä lyhennysvapaista niin, että ensimmäisen 5 vuoden aikana niitä ei saisi olla lainkaan, mutta siihen on tullut nyt sellainen jousto, että ensimmäisen vuoden aikana on mahdollista se 12 kuukautta niin kuin sallittaa sitä lyhennysvapaatakin. Ja sitten tämä asuntolainojen rajaaminen olisi myöskin, että 30 vuoteen, eli siihen tulisi tällainen katto ja tällainen aikaraja, mutta siinäkin pankeilla on sitten pientä joustomahdollisuutta kuitenkin. Tietysti meidän kannalta yksi vaikuttamisen keskiössä ollut asia on ollut tämä velkakatto, jota ei kyllä ollut siinä luonnoksessakaan enää, mutta tämän hallituskauden alkupuolella siinä pohjissa vielä oli tämä tulosidonnainen velkakatto, joka olisi ollut sitten meidän kannalta niin erittäin huono asia, ja se on onneksi jäänyt siitä pois, eli sitä ei nyt esitetä. Sen takia ehkä meidänkin näkemykset itse asiassa tässä oli ihan myönteiset sen suhteen, että ymmärretään toki, että silloin kun on lähdetty tekemään tällaista hyvin laajalla poliittisella konsensuksella, on niin kuin näkemys siitä, että joitain toimia tämän velkaantumisen hillitsemiseksi on nähty, että nämä liian isot taloyhtiölainat ovat riski,
niin ollaan suhtauduttu ihan suopeasti nimenomaan näihin esityksiin, jossa rajataan niitä tulevia lainoja. Ja ikään kuin, että jos ajatellaan nyt, verrataan siihen, että on esitetty myös, tai on selvitetty sitä, että poistettaisiin tämä taloyhtiön lainan tämä vähennysoikeus, verovähennysoikeus, niin se on hyvin erilainen toimenpide. Että se vaikuttaisi jo tehtyihin sijoituspäätöksiin, ja se ei niin kuin, ja nämä taas ovat sellaisia, joissa ihminen pystyy jatkossa tekemään sen sijoituksen, kun se on rajattu se taloyhtiölainan määrä. Eli hyvin erilaisia toimenpiteitä ikään kuin siinä mielessä, ja sen takia ollaan painotettu, että ehdottomasti nämä, jotka koskevat sitten näitä tulevia päätöksiä, eikä lähdetä muuttamaan ollenkaan tätä vakiintunutta verotuskäytäntöä. Tämä on erittäin hyvin sanottu ja erittäin tärkeä asia, että se yksityisellä sektorilla sijoittamisessa sellaisen luottamuskuvan rapisuttaminen, että aletaan tekemään enemmän ja enemmän takautuvia päätöksiä, joilla ikään kuin puututaan niihin perusteisiin, joilla tällaisia sijoituspäätöksiä on aikaisemmin tehty, eli romutetaan ne ja takautuvasti poistetaan, niin ne on sellaisia, että kun sitä luottamusta riittävästi syödään, niin sitten yhä useampi alkaa katsomaan, että tässä on aika paljon riskejä, että tulee tällaisia pelisääntöjen muuttamisia lennosta ja takautuvasti, että kuinkahan paljon voin enää luottaa, kuinkahan paljon pitäisi ottaa lisää varaa riskille, että tällaisia takautuvia tulee. Että ne on niin kuin tämmöisiä lamauttavia asioita, joita ei ihan siellä pysty niin kuin aktiivisesti näkemään. Ne ei välttämättä näy heti missään, mutta niillä voi olla kauaskantoisia vaikutuksia. Juuri näin, ja tässä on kuitenkin ollut iso merkitys sillä, että asuntosijoittajatkin ovat sitten, että se, että on pystynyt vähentämään näitä taloyhtiölainoja, niin sillä on ollut itse asiassa positiivinen vaikutus meidän asuntomarkkinaan ja siihen, tai asuntotarjontaan. Se, että meillä on ollut sitten niin myöskin uudiskohteissa tarjolla yksityistä vuokranantajien tarjoamia vuokra-asuntoja, niin se on pelkästään positiivinen asia. Sitten jos katsotaan vain niin yhdestä kulmasta tätä ja katsotaan, ja tällä ei myöskään valtion talouden kannalta kovinkaan suurta merkitystä. Että se oli hyvin, hyvin pieni se summa, mistä siinä puhuttiin, mitä tällä edes pystyisi saavuttamaan, mutta sen niin vaikutukset vuokramarkkinaan niin olisi negatiiviset. Ja toivotaan, että tätä asiaa ei nyt sitten enää edistetä, ja siinä ymmärryksessä nyt olen, että tässä hallituskausi on kuitenkin kääntymässä, tai tämä vaalikausi on kääntymässä loppua kohden, eikä nyt näy mitään merkkejä siitä, että tätä asiaa oltaisiin edistämässä, kun se toinen paketti tuossa saatiin jo eteenpäin, ja siihen ei tämä asia nyt kuulunut, niin toivotaan, että tässä mennään tämä hallituskausi loppuun niin, että siihen kosketa, ja sitten tietysti tehdään töitä eteen, sen eteen, että tämä ei nyt enää sitten myöskään seuraavan hallitusohjelman tällainen asia nousisi, vaan säilyisi ikään kuin luottamus täällä markkinoilla siihen, että nämä vakiintuneet verotuskäytännöt pysyvät ennallaan. Tämä taloyhtiölainojen rajaaminen 60% myyntihinnasta, niin käytetään sanaa taloyhtiö, niin tarkoittaako tämä nyt vain näiden uudiskohteiden lainojen, niiden taloyhtiöiden rajaamista, niiden sääntelyä? Kyllä joo, tämä on nimenomaan uudiskohteisiin liittyvä. Eli tämä suoraan vaikuttaisi taloyhtiöiden velkaantumiseen ja välillisesti sitten kotitalouksien velkaantumiseen. Eli taloyhtiön velkavipu tippuisi 60%. Siellä taloyhtiössä on sitten varmasti paljon osakkeiden omistajia, jotka käy neuvottelemassa pankissa lisärahoitusta, joka nostaa taas sitten sen kotitalouden velkavivun ihan samaan, mutta tehdään vähän lisää töitä. Mutta se taloyhtiön velkaisuus tällä rajauksella ainakin putoo siihen 60%. Joo, näin se on. Ja varmasti siinä on se ajatus, että myöskin ikään kuin tätä pankit tekevät sitten tätä stressitestiä niille kotitalouksille. Juuri näin. Eli kaikki, jotka pystyy sen oman rahoitusosuuden kokoamaan, niin ei siitä huolimatta saisi sieltä pankista sitä lisälainaa, jolla sen velkavivun voi taas nostaa siihen mun kielen käytössä asuntosijoittajalle vastuulliseen 70%, mutta siellä on varmaan sitten erilaisia tuotekehittelijöitä, jotka on aikaisemminkin tarjonnut aina 85-90% asti erilaista vakuudellista tai vakuudetonta lisälainaa, niin siellä varmaan mietitään sitten, että missä kohtaa, miten niitä uusia tuotteita sitten kehitetään ja prosesseja kehitetään, jotta näitä velkavipuja sitten voidaan tapauskohtaisesti hilata ylöspäin, mutta osa saa sitten myöskin kielteisen päätöksen, että siihen 60 jää.
näin se voi olla. Ja tässä se, mitä painotimme silloin aiemminkin tässä lausunnoissamme, että se ehkä, mistä tämä on osittain lähtenyt, mitä siellä perusteluissa on myöskin, että esimerkiksi silloin kun on ollut näitä pitkiä lyhennysvapaita ja tavallaan, että siinä on voinut myöskin hämärtyä ihan on sitten oman asunnon ostaja tai sijoitusasunnon ostaja, että mitkä ne niin kuin todelliset kustannukset sitten tulee olemaan. Ja se on yksi asia, mihin ollaan myös Suomen vuokranantajassa kiinnitetty huomiota ja lausuttu siitä, että nämä on myöskin sellaisia, mitä tässä markkinoinnissa, että se ei ole pelkästään kyse sitten, jos tämä on se, tai kun tämä on se yksi iso huoli, niin silloin on kyse myös siitä, että miten sitten markkinoidaan näitä uudiskohteita ja tuodaanko siellä ne todelliset kustannukset selkeästi esille. Et siinä on myös niin kuin tällainen puoli, että se ei välttämättä tarkoita kaikki sitten ikään kuin tämän pankkisääntelyn tai tämän puolen kiristämistä, vaan myös kyse sitten siitä, että millä tavalla näistä niin kuin hinnoista ja kustannuksista niin informoidaan. Kun asuntosijoittajat kuuntelee näitä selityksiä, niin tuntuu uskomattomalta, että joku todella kuvittelisi, että siellä ei ole minkäänlaista taloyhtiön lainan lyhennystä tulossa, mutta on tässä sitten, kun tätä asiaa on monta kertaa puhuttu, niin seuraillut erilaisia keskustelupalstoja, eikä se nyt ole ihan mahdotonta, että siellä on jonkinmoinen, ei varmaan 10% määrä asuntojen ostajista, mutta pieni osa sellaisia ihmisiä, jotka ei sitten kaikesta huolimatta pysty käsittämään, että sieltä sellainen yllätys on tulossa, että parempi poistaa kokonaan sellainen mahdollisuus, että onhan meillä hirveä määrä yksiöitä, joita kuvituskuvilla markkinoidaan sillä tavalla, että siellä on ruokapöytää 4 tuolia ruokapöydän ympärillä ja osa porukkaa ei pysty hahmottamaan, että vain lasten ruokapöytä on siihen kuvituskuvaan laitettu, että sinne yksiöön ei sitten oikeasti mahdu sitä 4 hengen ruokapöytää, joka siihen on piirretty. Niin paljon on sellaisia asioita, että valtaosa ymmärtää, mutta voisi sitä parantaa, kertoa asioita selkeämmin niin kuin ne oikeasti on, eikä yrittää jollain tavalla sitä pientä osaa ihmisistä saada menemään jonkinmoiseen vipuun. Juuri näin. IFin vuokranantajan vakuutuksen saat helposti verkosta. Laske hinta if.fi/vuokranantaja. No, tämä taloyhtiölainojen lyhennysvapaiden kieltäminen, niin mä oon itse tätä asuntosijoittajien keskuudessa ihmetellyt pitkään, että on todella iso joukko, jolla on syntynyt sellainen mielikuva, että ostan näitä uudiskohteita sen takia, että niissä on pitkät lyhennysvapaat ja tämä verosuunnittelu hyöty. Ja nämähän on niin kuin toisiansa kumoavia argumentteja. Mitä pidempi lyhennysvapaa siinä alussa, niin sitä enemmän tulee maksimoitua se veronmaksu siinä alussa. Ja tämähän pitäisi olla sellainen uudistus, että jos sitä verosuunnitteluhyötyä haluaa, niin tällainen lyhennysvapaiden, eli pitkän lyhennysvapaan pakon poistaminen. Saadaan tällaisia uudiskohteita, joissa hyvin nopeasti alkaa lyhennys, eli nämä verosuunnitteluhyödyt iskee päälle nopeammin, niihin pääsee kiinni nopeammin. Niin mä oon aika vähän nähnyt, että tämä olisi nähty niin kuin positiivisena asiana sitten kuitenkaan asuntosijoittajien keskuudessa, että hei, nythän mä en joudu maksamaan näitä veroja pakosti 4-5 vuotta tähän alkuun, mä pääsen heti tätä verosuunnittelua hyödyntämään. Miksi tämä on näin päin mennyt, että tätä asiaa ei oikein osata väätää rautalankasta? Joo, täytyy sanoa, että kun ei tästä ainakaan ole tullut palautetta sinällään, että musta tuntuu, että niin kuin sanoit, niin itse asiassa aika paljon jäseniltä on tullut ihan positiivista, että se on hyvä, että sitä pääsee heti lyhentämään sitä taloyhtiölainaa. Joo, riskit pienenee. Kyllä. Sen voi jälleen rahoittaa sitten, jos haluaa kasvattaa velkavipua, mutta että on sellainen, niin kuin tämä lyhennysvapaa, pitkä lyhennysvapaa on ollut tavallaan sellainen pakko. On ollut hyvin vaikeaa löytää uudiskohteita, joissa ei olisi tätä pitkää lyhennysvapaata ollut, niin sitten mulla on jäänyt moni uudiskohde ostamatta ihan vaan sen takia, että taloyhtiölainat ei lyhene moneen vuoteen ja verot maksimoituu. Kyllä. Eli tämän uudistuksen kautta sieltä ehkä nousee se osa joukkoa asuntosijoittajia, jotka aikaisemmin ei ole katsonut näitä uudiskohteita mielenkiintoisina juuri näiden tekijöiden takia, niin nyt sieltä tuleekin esiin sitten se porukka, joka alkaa katsomaan uudiskohteita. Että tässähän saattaisi ollakin ihan mielenkiintoinen tapa lisätä sinne asuntosijoitussalkkuun aina silloin tällöin muutama uudiskohde, jossa ei ole lyhennysvapaa pakko. Joo, täytyy sanoa, että enemmän olen kuullut tämän suuntaista palautetta, mitä just nyt kerroit, kun sitä päinvastaista.
onko meille asuntosijoittajille, vuokranantajille juuri mitään merkitystä sillä, että tätä taloyhtiöitä asuntolainojen maksimipituutta säädettäisiin 30 vuoteen? Mä en ainakaan ole koskaan kuullut yli 30-vuotisista taloyhtiölainoista enkä asuntosijoittajien tulohankkimislainoista. Joo, kyllä tämä taitaa enemmän koskea kuitenkin sitten niitä oman omistusasunnon ostajia kuin asuntosijoittajia. Että näin olen myöskin itse ymmärtänyt, että kyllä ne yleensä taitaa olla aika lailla maksimissaan se 25 vuotta sitten nämä sijoitusasuntolainat. Ja taloyhtiölainat. Joo, kyllä myös. Joo, aivan. Jos nämä astus voimaan vuoden päästä heinäkuussa, koska sellainen päätös tulee, että meneekö tämä läpi? Tämä on nyt annettu eduskunnalle ja sen jälkeen se menee nyt valiokuntakäsittelyyn ja tässä varmasti syksyn aikana nämä päätökset kyllä tulee ja se esitys, joka sinne nyt tuli, niin siitä tuntuu olevan kyllä varsin vahva konsensus, että se mitä esimerkiksi tuolla katsoin vähän sitä lähetekeskustelua, mitä oli eduskunnassa käyty, niin ei se herättänyt hirvittävän suuria intohimoja, että siellä kiiteltiin sitä, että tätä velkakattoa ei tähän otettu mukaan, eli nyt se esitys, mikä siellä on tullut, niin on jo sitten ehkä sen sortin kompromissi, että sille on aika laaja tuki. Eli varmasti se lainsäädäntö sitten hyväksytään lopullisesti sitten jo tämän vuoden puolella. Onko markkinat jo alkanut sopeutumaan tähän tulevaan vai tuleeko tässä sellainen loppukiri, jossa tarjotaan kohteita myytäväksi pitkiä lyhennysvapaita haluaville ja 70% taloyhtiölaina velkavipuilla? Vai onko alettu jo sopeutumaan siihen, että lyhennysvapaat niitä koko aika lyhennetään ja taloyhtiölainat alkaa siirtymään jo 60%? Onko mitään näkemystä, käsitystä siitä, että miten markkina tulee tällaisen päätöksen sitten ottamaan vastaan? Tuleeko siihen joku epäjatkuvuuskohta? En osaa itse asiassa vastata tähän kysymykseen, että mitä mä luulen, että tuolla rakennusteollisuuden puolella varmaan tiedettäisiin paremmin, että miten se vaikuttaa siellä heidän näkökulmastaan. Mutta sitten toisaalta, että onko nämä muutokset sitten niin hirveän radikaaleja kuitenkaan, että onko sillä niin kuin isoa merkitystä. Tietysti tässä on nyt paljon muutakin sellaista, mikä vaikuttaa just nyt rakentamiseen ja asuntomarkkinaan. Sitten on myöskin ehkä vähän vaikea sanoa, että mikä johtuu juuri tästä ja mikä sitten ehkä sit yleisesti tästä taloustilanteesta, joka nyt vallitsee. Selitäs meille tavallisille tahvoille, että minkä takia se on poliittisilla päättäjillä mahdotonta sanoa selkeällä suomen kielellä, että taloyhtiölainojen veronkiristystä ei tulla tämän hallituskauden aikana esittämään. Miksi se pitää jättää sanomatta? Miksi pitää vaan pitkittää sitä epävarmuutta? Joo, se on kyllä asia, jota olen koettanut viestiä, että se olisi ehkä ihan hyvä, että se ääneen kerrottaisi. En tiedä, etteikö sitten ymmärretä sitä, että se oikeasti aiheuttaa niin kuin epävarmuutta ihmisissä ja se myöskin ehkä vaikuttaa niihin tuleviin päätöksiin tai päätöksiin, joita jätetään tekemättä sen takia, että on tällainen epävarmuus ilmassa. Ja tietystihan meillä on, jos ajatellaan se, että poliittisissa päätöksissä, mitä hallitusohjelmassa lukee ja ne asiat, niin iso osa niistä tietysti etenee, mutta aina on asioita, jotka eivät etene. Ja sitten ei niistä välttämättä sen enempää sitten ilmoitella, että mikä ei ole etenemässä. No tietysti tämä asiahan oli myös hallitusohjelmaan kirjattu niin, että selvitetään tätä. Eli sinällään se hallitusohjelman kirjaus on jo toteutettu. Siellähän ei lukenut, että päätetään näin, vaan että selvitetään. Että asia on selvitetty ja selvitys on tehty ja ollaan tietysti koitettu sitten kovasti viestiä, että kun se selvitys on nyt tehty, niin sitten voisi sanoa, että tämä selvitys on riittävä ja ei aiheuta toimenpiteitä, jolloin niin kuin se epävarmuus tästä poistuisi. Mutta toivottavasti saadaan siihen se ikään kuin virallinen sinettikin vielä sitten vaikka jonkun keskeisen poliitikon lausumana tai sitten tuolta valtiovarainministeriön joltain virkamieheltä, että tätä asiaa ei olla nyt edistämässä, mutta siinä käsityksessä kuitenkin ollaan, että tämä aikataulukin alkaisi olla aika mahdoton, että sellaista enää ehtisi tämän hallituskauden aikana toteuttaa. Mutta niin kuin sanoit, niin se tietty epävarmuus varmasti kuitenkin tässä vielä kalvaa, että mitä tälle asialle tapahtuu tai ollaanko tätä sitten jatkossa vielä edistämässä. Ja nyt kun tässä on niin kuin paljon muutakin epävarmuutta tässä markkinoilla tällä hetkellä, niin näkisin kyllä tosi positiiviseksi, että tästä annettaisiin vähän niin kuin toisenlainen viesti, että tämä asia on nyt haudattu. Niin, vaikeneminen on myöntymisen merkki, mutta jokainen joutuu itse esittämään sen kysymyksen, että kumpahan se myöntyminen tarkoittaa. Että jos kysyy, että
tuleeko taloyhtiölainen veronkiristys, niin sitten jos on ihan hiljaa, niin tarkoittaa sitä, että tulee. Ja jos vaihtaa kysymystä, että onko taloyhtiölainen veronkiristys hyllytetty, hylätty kokonaan, niin taaskin voi saada myöntävän vastauksen vaikenemisella. Eli jokainen joutuu tykänänsä esittämään tämän, että kumman kysymyksen valitsee ja olemaan jonkinlaisessa epävarmuudessa. Ja jokainen sitten tulkitsee sitä epävarmuutta omalla 0%-100% asteikollaan, että ne, jotka on optimistisia, niin päättää tietysti, että no ei tule veronkiristystä ja on 100% varmoja siltä pohjalta ja etenee siltä pohjalta, ja jos sitten sitä ei tule, niin he on ollut oikeassa. Mutta sitten on se toinen ääripää, ja siinä välimaastossa on paljon sitä harmautta, että kun se on yksi vaikuttava tekijä siellä kriteeristössä, niin moni tekee niitä päätöksiä sillä tavalla, että ne ei elä mustavalkoisessa maailmassa, vaan on näitä harmaan eri sävyjä, eli asetetaan todennäköisyyksiä. Voi olla, että todennäköisyys monen papereissa pienenee nyt siinä, että tämän hallituskauden aikana ei, niin kuin sanoit, niin aikataulullisestikin on jo haasteellista tuoda tällaista veronkiristystä tämän hallituskauden aikana niin kuin voimaan, mutta sitä todennäköisyyttä ei voi laittaa nollaan sen takia, että kun sitä ei sanota ääneen. Eli tätä epävarmuutta jatketaan, pitkitetään, kun se olisi niin helppo poistaa sanomalla yksi lause. Näin se on, ja tietysti just itsekin toivoisin, että pystyisi kertomaan tuolla niin kuin meidän jäsenille ja sanomaan niin kuin 100% varmasti tämän asian. Ja tietysti sitä tilannetta on pyrkinyt aina sitten kuvaamaan mahdollisimman rehellisesti, mutta sitten tietysti alan niin kuin edunvalvojan roolissa niin ei sitten voi koskaan antaa mitään sellaisia niin kuin 100% lupauksia asioista, joista sitten ei ole ehkä mustaa valkoisella kuitenkaan, mutta itse tietysti suhtaudun tällä hetkellä niin aika silleen positiivisesti tästä meidän näkökulmasta tähän asiaan, että toivotaan, että vielä nyt sitten saataisiin tässä vaikka sitten kesän loppukesästä vielä niin ihan semmoinen varmuus asiaan, että pystyttäisiin myöskin niin kuin meidän keinoin sitä sitten viestimään meidän jäsenille. Se olisi ihan hyvä. Webinaareissa ja seminaareissa ja kabineteissa on kuitenkin kuultu erilaisia asiantuntijoita tai politiikkoja, kansanedustajia, jotka on kertonut sitä viestiä, että se oli jo ikään kuin kertaalleen haudattuna, mutta sitten joku taas herätti sen asian siellä keskustelupöydissä, kahvipöydissä, että josko nyt kuitenkin tämä tuotaisiin. Eli ikään kuin saatiin sillä tavalla lisättyä taas sitä epävarmuutta, että kuultiin jo lähes varma tieto, että ei tule, ja sitten kuultiin, että on kuitenkin sellaisia, jotka sitä haluaisi ja edelleen ajaisi. Eli tiedetään, että epävarmuus on fakta. Joo. Eli sitä kaikista pahinta tietoa. Jokainen joutuu itse arvaamaan, että mikä on se tilanne tällä hetkellä. Ehkä kuitenkin sellaisen positiivisemman viestin tässä hetkessä uskaltaisin jo antaa asiasta, mutta kuten sanoin, niin 100% ei tietenkään tässä asemassa voi mitään asiasta lausua, mutta itse asiassa olen melko positiivinen kyllä tämän asian suhteen. Mun kielellä se tarkoittaa ihan samaa, eli olen tiputtanut sitä prosenttilukua tällaisen poliittisen riskin toteutumisen osalta tämän hallituskauden aikana. Se on siellä edelleen, mutta se on pienentynyt koko ajan. Ja se pienenee koko ajan kuluessa, kun ei mitään kuulu, mutta se on silti epävarmuustekijä siellä. Näin. Onko jotain uusia juttuja? Onko joku asia siellä sellainen, joka olisi jollain tavalla jo ollut julkisuudessa, mitä keskustellaan, mitä valmistellaan, mutta se on jotenkin jäänyt ison tutkan huomioimatta, että me ei olla saatu lukea sitä lehdistä tai ei olla tiedetty, mutta onko jotain sellaisia uudistuksia, jotka sä tiedät, että olisi jollain tavalla asuntosijoittajille, vuokranantajille merkittäviä, jotka siellä etenee, mutta me ollaan vähän niin kuin isona joukkona, ei olla huomattu niitä. Sanotaan, että tällä hallituskaudella kuitenkin aivan nämä keskeiset asiat on ollut kuitenkin tämä kotitalouksien velkaantumisen rajaamiseen liittyvä tämä lakipaketti ja sitten toisaalta tämä verovähennysoikeus. Ja nämä on niin kuin niitä, joita tässä aika tänne pitkälle odotettiin. Ja nyt ehkä alkaa sitten, kun näiden osalta alkaa olla suurin piirtein selvät sävelet, että mitä tapahtuu, niin kyllä katse alkaa sitten kääntyä jo tuonne seuraavaan hallituskauteen ja eduskuntavaaleihin. Eli nyt tässä tällä hetkellä niin ruvetaan sitten jo miettimään, että mitkä on ne meidän tavoitteet sinne seuraavaan hallitusohjelmaan ja eduskuntavaaleihin ja miten tehdään sitä vaikuttamistyötä sen suhteen. Eli pikkuhiljaa huomaa, että erilaisilta
muiltakin edunvalvontajärjestöiltä niin alkaa tulla jo niitä vaaliohjelmia ja vaalitavoitteita, että ehkä se, kun tämä viimeinen syksy alkaa tässä, niin nyt hallituksellakin on sitten eduskunnassa ikään kuin viimeiset kaikki lakipaketit, jota sitten tuolla isoja hankkeita, joita täytyy vielä saada maaliin, niin fokus on niissä ja sitten myöskin katse siirtyy jo sinne ensi kevääseen. Sijoitusasunnot.comin sähköpostilistan kautta saat myös ladattua laskurit, asiakirjapohjat ja muita asuntosijoittamisen työkaluja käyttöösi maksutta, sekä saat uudet työkalut ja blogikirjoitukset automaattisesti. Liity sähköpostilistalle osoitteessa sijoitusasunnot.com. Saadaksesi tiedot Peapin uudiskohteista ennen julkista ennakkomarkkinointia, liity avainasiakkaaksi peapkoti.fi/avainasiakas. Tämä asuntosijoittaminen omaisuuslaina taitaa jo tilastollisestikin olla todistettu, että tämä on toimintaa, jossa naisia alkaa olla jopa miehiä enemmän. Onko tämä asia vielä huomattu siellä päättäjäkentässä? Ainakin musta näyttää, että juuri kukaan toimittaja, joka kovasti muista asioista, jotka liittyy tällaisiin tasa-arvoasioihin, niin ne ei ainakaan vielä tiedostanut ollenkaan tällaista asiaa. Joo, tämä on tosi hyvä pointti, minkä nostit esiin, ja tämä on myös sellainen asia, jota olen itse tässä vaikuttamistyössä pitänyt paljon esillä, eli tämä on tosi poikkeuksellinen sijoittamisen laji, tämä asuntosijoittaminen siitä, että on miehiä ja naisia aika lailla 50-50, ja sen kertoo ihan yhtä lailla meidän Suomen vuokranantajien jäsentilastot, kuin sitten myöskin verottajan tilastot, eli verottajan tilaston mukaan se oli myöskin, muistaakseni, ihan täysin 50-50 ne ihmiset, jotka saavat tuloja asuntohuoneistosta, ja tämä on tosiaan mielenkiintoinen näkökulma tähän, jota sitten tuonne päättäjien suuntaankin koitan viestiä, että meillä on joku tällainen sijoittamisen laji, josta myöskin naiset on tosi paljon innostuneet, ja se kannattaisi huomioida ehkä tässä päätöksenteossakin, ja ihan jos ajattelee vielä vähän laajemmallekin vielä, niin on tosi mielenkiintoisia itse asiassa Suomen vuokranantajien jäsentutkimukset, katsotaan, millaisia meidän jäsenet on ja ketä edustamme, niin kyllä tässä on aika tavallisia suomalaisia niin sanotusti tässä asuntosijoittajien joukossa ja yksityisten vuokranantajien joukossa. Ja se on ollut tosi mielenkiintoista itse asiassa, kun on päässyt sitten päätöksentekijöiden kanssa juttelemaan vähän pidemmin ja kertomaan myöskin näistä meidän jäsentutkimuksista, niin kyllä siellä on ollut monta ihmetyksen aihetta ehkä myöskin tänne politiikan toimijoille, että millaista porukkaa meillä on tässä yksityisten vuokranantajien joukossa. Että se on kyllä tosi tärkeä osa meidän vaikuttamistyötä, että avataan myöskin tätä. Onko sun poliittisen taustan takia ja sen seurauksena syntyneiden verkostojen avulla, niin onko sulla ollut parempi pääsy nimenomaan sellaisten päättäjien kanssa keskustelemaan, joilla ehkä on ollut väärinymmärryksiä tai suurempia väärinymmärryksiä näistä yksityisistä vuokranantajista? Joo, varmasti tästä omasta poliittisesta taustasta on ollut tässä kyllä hyötyä, että niin kuin omassa taustapuolueessakin niin on tietysti hyvät suhteet kerennyt tulla tässä vuoden aikana, jonka on siinä aktiivisesti toiminut, ja tietysti nyt sitten paljon keskustelua näistä yksityisten vuokranantajien näkökulmista eri politiikan taustavaikuttajien kanssa, ja toivon ainakin ja uskon niin, että on pystynyt ikään kuin avartamaan vähän sitä näkemystä siitä niin, että ylipäänsä ehkä tästä niin kuin Suomen vuokramarkkinoiden moninaisuudesta ja myöskin siitä, että mikä rooli niin kuin yksityisillä vuokranantajilla on tässä kokonaisuudessa. Ja mielestäni saanut kyllä ihan sellaista positiivista vastakaikua näille näkemyksille. Ja tietysti se on hyvä asia, että meillä on sitten tuolla Suomen vuokranantajien edunvalvonnassa niin ikään kuin politiikan tähän eri laidoilta ja eri taustaryhmistä ihmisiä, jotta meillä on niin kuin sit keskusteluyhteydet laajasti myös eri päätöksentekijöihin eri puolueista. Ja toivottavasti se sitten myös tuottaa tulosta nämä keskustelut. Me yksittäiset vuokranantajat tätä hyvän vuokranantajuuden lippua heiluttavat, kun me toimitaan hyvin, niin mekin voidaan moninkertaistaa sitä vaikutusta, että kun meitä hyviä vuokranantajia on koko aika eksponentiaalisesti kasvava määrä enemmän, ja sitten kun meidän vuokralaisilla on hyviä kokemuksia meistä ja baarikeskusteluissa, kahvipöytäkeskusteluissa he kertoo viidelle kaverilleen, että hei, hänellä on kyllä ihan hyvä vuokranantaja, niin kyllähän sekin on taas sitten meidän jokaisen keino auttaa, että sitten sielläkin alkaa olemaan jo
verkostoja ja kavereita, jotka toimii politiikassa päättävissä asemissa, niin kun sieltä kauttakin alkaa tulemaan viestiä, että hei, mulla on tämä yksityinen vuokranantaja, että ei tämä nyt ole kyllä ollenkaan tollainen kuin sä luulet, niin sitä kautta me voidaan kaikki vaikuttaa, että se vaikuttamisen keinot on monia. Kyllä, kyllä. Jokainen osaltaan voi tehdä sitä vaikuttamistyötä ihan tällaisissa henkilökohtaisissa keskusteluissakin. Siirrytäänkö viimeiseen osioon? Ostan asuntoja, vakiokysymykset. Joo. Sulla on huipputyöpaikka sen takia, että sä saat palkkaa siitä, että sä voit päivittäin tehdä töitä asuntosijoittamisen ja vuokranantajuuden parissa. Siitä huolimatta, niin onko sulla jotain sellaista vinkkiä antaa, mitä asuntosijoittamiseen liittyvää blogia tai podcastia tai kirjaa tai appia, teknologiaa, mitä sä suosittelisit kuuntelijoille ja miksi? Mikä on suhun eniten vaikuttanut? No täytyy sanoa, niin kuin sanoin, niin tulin ehkä tällaisena aika amatöörinä näihin hommiin, että en ollut niin silleen, että ajatot tämä asuntosijoittaminen jotenkin niin kuin harrastus ja niin kuin monelle semmoinen intohimo, että seuraa tosi paljon kaikkea, että oikeastaan nyt on sitten vasta ruvennut tutustumaan ja kyllä tämä Harri, tämä sun podcast on ollut yksi niitä, jota olen tässä sitten ruvennut kuuntelemaan tämän homman myötä, että tätä on ollut tosi kiva kuunnella. Kiitos. Ja oppinutkin olen paljon. Kiitos tosi paljon. Mä voin heti vilpittömästi heittää vastapallona, että sun työnantaja on kyllä sellainen, että jos ei yhtä yksittäistä paikkaa keksimistä lähtisi asuntosijoittamista ja yksityistä vuokraustoimintaa opiskelemaan, niin liittymällä Suomen vuokranantajiin niin aukeaa kyllä sellainen tietopankki ja verkostopankki, että sieltä löytää sitten seuraavan kerroksen uusia ideoita, että mistä löytyisi itselle sopivaa tapaa oppia ja opiskella aiheesta lisää. Mitäs jos nyt sitten, kun sulla henkilökohtaisesti niin kerroit, että tämä ajatus on ehkä muuttunut, kehittynyt siihen suuntaan, että voisi toinen ja kolmaskin sijoitusasunto jollain aikajänteellä tulla sulle ajankohtaiseksi, niin mistä sä haet sellaisia ideoita, jotta sä saisit vahvistusta tälle ajatukselle? No täytyy sanoa, että tietysti tämä työpaikka on siitä aika hyvä nyt, että kyllä riittää niitä sparraajia tässä työkavereissa vähän, että on kiva keskustella myös siitä, että ei ole pelkästään ne just työpöydällä olevat asiat, vaan että tietysti löytyy niitä, ketkä on kiinnostuneita asuntosijoittamisesta, joilta saa hyviä vinkkejä ja kokemuksia ja kenen kanssa on kiva sparrailla, niin täytyy sanoa, että tässä asiassa niin käytän kyllä työkavereitani hyödyksi. Verkostojen merkitys on suuri. Sulla on hyvät verkostot siellä työpaikalla. Onko sulla jotain aamu- tai muita päivittäisiä rutiineja, jotka sä koet tärkeäksi ja hyödylliseksi? No nyt voisin ehkä nostaa tähän tämmöisen ajankohtaisen ja paljon puhuttava teema tietysti tämä, että tehdäänkö etätöitä vai toimistotöitä. Niin nyt että huomasin itse tässä keväällä kyllä tämän pitkän korona-ajan jälkeen, että on ollut tosi kiva mennä toimistolle ja oikeastaan on jättänyt etätyöt aika lailla pois melkein kokonaan, koska tuntuu, että se päivä kuitenkin käynnistyy. On mukava mennä tuonne Helsingin keskustaan ja jotenkin se metromatka siirtää tuossa niin kuin ajatukset sinne töihin. Ja tästä on tullut nyt ehkä sellainen tärkeä rutiini kuitenkin itselle, että siirtyy sitten sinne toimistolle. Silloin täällä on edelleen kiva, että on se vapaus, että voi tehdä etätöitä, mutta jotenkin tässä on huomannut, että kyllä se itselle sopii kuitenkin, kun on tällainen mukava metrosiirtymä aamulla sinne työpaikalle, niin se tekee jotenkin itselle kuitenkin hyvää. Jos voisit aloittaa asuntosijoittamisen uudestaan, niin mitä muuttaisit? Tosiaan olisin ehkä perehtynyt vielä tarkemmin kaikkiin eri näkökulmiin ja asioihin ja lukenut hyvin Suomen vuokranantajien eri materiaalit asuntosijoittamisesta ja mitä kannattaa tietää ennen kuin siihen hommaan ryhtyy, mutta onneksi ihan hyvin mennyt siitäkin huolimatta, mutta täytyy sanoa, että ehkä sellainen niin kuin vielä tarkempi perehtyminen aiheeseen niin olisi voinut olla tarpeen tai olisi voinut olla järkevää. Mitä harrastuksia sulla on silloin, kun et tee töitä vuokranantajuuden parissa? Live-musiikki on tosi tärkeä. Käyn tosi paljon keikoilla ja sitten harrastan intohimoisesti myös pienpanimo-oluita ja ravintoloissa. Tai tykkään syödä hyvää ruokaa, että tällaiset hyvin kaupunkikulttuuri, sanotaanko, niin on lähellä sydäntä ja tärkeää itsellä. Miten pienpanimo-oluita harrastetaan?
No itse asiassa meillä on vähän tässä perhepiirissä tällaiset, että puolisollani on hänellä on pienpanimo ja sitten paljon käydään kierretään, kun ollaan vaikka maailmalla tai Suomessakin, niin etsitään hyviä pienpanimotuotteita ja se on sellainen rakas harrastus ollut pitkään toi olutkulttuuri, mutta ehkä nyt vielä sitten enemmän siihen, että erilaisten sanotaan maailmalla hyvin suosittujen pienpanimoiden tai muuten pongaillaan hyviä oluita, että sekä Suomesta että maailmalta. Jos tuollaista harrastusta haluaisi aloittaa, niin onko se pelkästään siihen olueeseen keskittymistä vai onko se kokonaisuus, että mennään, haetaan sellainen panimo ja yritetään, jos on mahdollista, niin juodaan sitä olutta siellä panimon tunnelmassa, että haetaan sellaista kokonaisvaltaista kokemusta? Joo, kyllä siinä varmasti on semmoinen tietty niin kuin kokonaisvaltainen, että esimerkiksi tuolla maailmalla niin sit jotkut tällaiset pienpanimoiden omat pienpanimo-olueisiin erikoistuneet paikat ja muuta, niin niissä on sellainen ihan omanlaisensa tunnelma ja sitten on tullut tietysti jonkun verran kierrettyä sitten myöskin näitä panimobaareja ja tällaista, että se on joku sellainen hauska yleensä sellaista pongailua myös tuolla matkustellessa, että se on myöskin yksi harrastus, että tykkään paljon matkustaa. Mistä saa lisätietoa sun ajatuksista? Pidätkö sä jotain blogia vuokranantajien sivustolla, mistä löytää? Joo, toimin itse asiassa blokkarina myös taloustaidon sivuilla ja sitten tietysti kirjoittelen säännöllisesti ja Suomen vuokranantajien blogiin myöskin. Ja, että jonkin verran tuolla Twitterissäkin otan kantaa asioihin aina asuntosijoittamiseen ja vuokranantamiseen liittyen, että asuntomarkkinoihin, mutta aika paljon muutenkin maailmanmeno. Onko Suomen vuokranantajien blogi kaikille luettavissa vai pitääkö olla jäsen, jotta pääsee sitä lukemaan? Blogi on kyllä avoin ihan kaikille. Eli sinne tutustumaan Suomen vuokranantajien toimintaan sitä kautta, jos ei vielä ole jäsen. Kiitos tosi paljon, että tulit vieraaksi hyvin lyhyellä varoitusajalla siitä, kun saatiin tämä esitys näistä makrovakaustoimenpiteistä päästiin tuoreeltaan päivittämään ja konkretisoimaan toivottavasti kuulijoille niitä asioita taas pikkusen lisää. Kiitos paljon. Kiitos paljon, Harri. Oli tosi mukava olla vieraana. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.